aloittelemaan Heinolan kansainvälistä jääfestivaalia kolmatta järjestyksessään. Ja sieltä torin suunnalta jo lippukulkue on saapumassa. Ja Latvia ja Viro, Suomi, Italia, Tanska, Suomi, Kiina, Mongolia ja Sveitsi, Hollanti. Ja viimeisen päälle kansainvälinen juhlava tunnelma. Siinä on aina kansainvälistä meininkiä, kun lippukulkue saadaan paikan päälle jäälinnan lipun myötä. Ei muuta kuin tervetuloa, welcome to all. Hyvät kaupunkilaiset, haluan heti aluksi kiittää järjestäjätahoja siitä, että teette tämän tapahtuman mahdolliseksi. Oh my.
kovatko ei siinä ole. Tää on pelikäät säädä. Pyydetään myöskin palkintojen jakoon Heinolan kaupunginhallituksen puheenjohtaja Raili Hildén, kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Juuso Seppälä, kaupunginjohtaja Jussi Teittinen sekä Jäljinä ry:ssä Tuomo Jantunen. Ja palkintojen jako valmiina alkamaan. Denmark, Finland! Also flag. Please take your flag. What is second prize? Toinen palkinto. Italia. Italian joukkue Team Italy. Francesca and Walter Cosmi. Ja ensimmäinen palkinto, first prize, on Mongolia. Team Mongolia, the first prize. Ja joukkueessa nyt on jälleen kieli solmussa, mutta yritetään Klakl Vadorg Dorsuren ja Pajasuren Senteg. Ja kuinka ollakaan? Mr. Dorsuren, eli me sanomme häntä Georgiksi, Georgiksi, hän teki koko veistoksen yksin. Läpi yön.
Mutta tämän ei annettu haitata tässä arvostelussa millään lailla, vaan hän arvosteltiin ikään kuin kaikkienkin muiden kanssa. Ja hän oli nyt sitten voittaja. Heinolalainen juhlaväki, onpa teitä paljon, taputtakaapa itsellenne, ihan salpausselän kisoissa. Olette sydämellisesti tervetulleita tänne Heinolan rantapuistoon seuraamaan opera-aaria-konserttia. Meidän ryhmämme nimi on Mota, joka tarkoittaa monitaidetta. Ja nyt me olemme täällä opera-konsertin kanssa. Varmaan sinänsä erikoinen kombinaatio, että opera-aarioita säästetään sähkökanteleilla ja sään niin salliessa tässä tapahtuu mahdollisesti muutakin performatiivista otetta. Nämä kauniit lumikuningattaret ovat Salpauksen Hilsalalta Milla Hakaliinin opiskelijoita Pinja, Aino ja Liina. Taputtakaa heille. Ja täällä kanteleen takana on kanteletaiteilija Mirva Minkkinen. Vieressäni on sopraano Milla Mäkinen. Wieder, wird man in eurer Kriegs und Macht.